Moi! Hei! Tässä on Krys, Ja Lavelle Tiger. joten me ajateltiin eilen, että me aletaan nyt tekemään YouTubeen tämmöisiä pölytysvideoita niin kuin moni muukin. Ja me tehdään myös tietty muita videoita. Esimerkiksi ystävävideoita, missä on kuvia niin meidän ystävistä ja sitten musiikkivideoita. Ja kaikkea tällaista. Laitetaan myös meidän kuvia sinne ja voidaan laittaa teidänkin, jos te haluatte. Niin. Ja no mä ja Lavelle Tiger tarvitsin vähän faneapua 11 leveille. Ei oo enää paljon. Niin, ja siis me ei vielä tiedetä meidän kanavan nimeä nyt kun me tehdään tätä. Joten me nytten, kun me ollaan tehty tää, me tehdään niinku, ne muista tarkoitettiin artbook, jota mä jo aloittelin, mutta tää ponnisti sen, tai ei talentanut sitä. Niin, mä tekee seuistelun, ja Loveltikerkin tekee, niin siinä on sitten meidän kanavasta se video. Ja niin. Joo, ja ystäväksi saa pyytää, mutta älkää please kerjätkö. Ja elokuvissa saa käyttää. Niin, ja sitten te saatte ehdotella meille mitä videoita me tehdään. Ja sitten te voitte pyytää, jos me kuvattais joku teidän niinku Bergamilla. Kuvattais toi sun, joku sun levy, jonka sä olisit niinku YouTubeen. Me voitais laittaa sinne ja laittaa, että se on sun ja että meillä on lupa laittaa se. Et sä oot tehnyt se niinku NFT:ssä. Niin se vois... Ja tässä tulee nyt aika lyhyt, että me varmaan tehdään jo huomenna uusi. Tää on vaan nyt tämmönen niinku, me kerrotaan asioita. No, että ei meillä oikein oo muuta ilmoitettavaa tässä. Että No, moi moi! heippa! Mä teen muuta.